Another minute, things are gonna kick off over here. Mitä sä teet? Haissa! Mitä mä teen? Mitä hittoa sä teet? Nekin tuli mun kaistalle ja suoraan meit päin. Et aika cool mun mielestäsi. Teit sä saman mun kuvassa. Sä trippasit roskalava, se on vähän häiritsee mun työn tekemistä. Mitä sä teet? Oikea sano. Okei, nyt tulee ihan hirveen. No, nyt mä kyllä ajoin. En tiedä, mitä sun kuvassa tapahtuu, mutta... Eli... Tää ajas kyytiin tulta jäänytkin. Voi perkele! Mihin sä menit? No joo. Miten? Vaikka mä tipun ihan alas asti. Miten toi on? Mitä sä teet? Mä oon tässä. Mitä? Ei! Ei. Ai se on mitä? Mitä? Sieltä pyllyreijästä löytyy. Ei, mihin sä viet? Mihin sinä viet sitä? Mitä vittua? Okei. Mitä hittoa? Tää on rikki. Anna takasin se pyörä nytten. Joo. Opeta se. No niin, nyt se on sellaisessa kulmassa, että voi ajaa. Aha. Mitä? Menny siitä jo, hei! Sä oot täällä toisella puolella, hei! Sä oot täällä näin. Missä näin? Missä mä oon? Bro! Eikä kaa. Oi saa! Mitä? Vähän kyllä lagaa. Mitä hittoo? Mitä hittoo? Okei. Okay. Jee! Okei. Okay. Okay. Mitä? Okei. Okay. Mun kuvassa oli tuolla. Päältä kyyti ja kyytistä ulos ja mä kuolin ihan kohta taas, kun sä tapahtuit. Aivan kauheeta. Katsottavaa tuolla. Ei sovi lapsia silmille.